josta tuli tänään Suomen eniten julkaissut runoilija. Hänen kuutta runoaan julkaistiin nyt yhteensä 4,8 miljoonaa kappaletta. Runot kertovat rakkaudesta, kuten tämä sopii, niin sanon tämän kameralle. Ole hyvä. Anna pusu, anna suukko. Sano, etkö tuu vai tuukko? Tässä astelee herra, jonka musiikki on jättänyt lähtemättömät jälkensä suomalaisten mieliin. Nämä kädet ovat luoneet legendaksi muodostunutta tekstiä jo vuosikymmenten ajan. Ja voiko suurempaa kunniaa ihmiselle suoda kuin päästä postimerkkiin? Vai kuinka, Juice Leskinen? Ehkä he katsovat asiakseen jollain tapaa huomioida minut, ja mun naamahan taas ei olisi tehnyt kellekään kunniaa, niin että ehkä se näin tekstien kautta on jotenkin ihmisläheisempää. Ystävällisyyttä mut lähinnä on ajanut takaa. Koska se ystävä tarkoittaa aina vähän liikaa ja kovin usein joutuu pettymään ystävän suhteen. Mutta kun on ystävällinen, niin se ei velvoita liikaa eikä se sido mihinkään, mutta siitä on ihan yhtä suuri lohtu tälle, jota kohtaan ystävällisyyttä osoitetaan. Ystävällisyyttä toivoo taiteilija myös koko maailmaan näinä aikoina, jolloin murhamiehet ja pommit vellovat uutispäivässä. Kun sä itse et tee sitä, niin sä voit nukkua levollisesti. Kun rakastat, niin sinuakin rakastetaan. Näin juuri. Jos sä et räjäyttele pommia, niin yksi pommi jää ainakin räjäyttämättä. Täällä on tällaisiakin oivallisia, pitkiä riimityksiä, kuten anna pusu. Niin. Mä nyt ajattelin, että sen pelkistetymmin ei voi sanoa. Siinä on koko asia. Pusu päivässä pitää miehen tielle. Ja naisen. Siitä vaan lähettelemään kortteja ja katsomaan tulosruutua. Se tulee aivan kohta. Näkemiin. Näkemiin.